Mistä olisi hyvä Petsi nukumaan iskällä, ei olis mitään hyviä Petsiä. Missä kaikki Petsit on? Aloittakaas pieni hetki. Milloin mä oon nähnyt ne? Mun mielestä mä näin ne silloin, kun mä lähdin mummolasta. Ootakaa pieni hetki. Mä oon etsinyt tässä nyt jonkun aikaa. Katsotaan mitä täällä on. Tietysti just täällä, mistä mä en... Miks mä en täältä nyt eka etsinyt? Mä oon vähän karkkii täällä. Ottakaa pieni hetki, mä avaan tän koko pussin, että mä saatan täältä vetki. Kohta mä kerron, mikä on tän aihe. Mulla ei oo tässä nyt mitään hirveen hienon näköistä petsiä, mutta mitä täällä? Koska mulla ei täällä yhtään mitään arvokasta petsiä tai esseisarja. Ulla. Nyt mä pystyn puhumaan hyvin. Bon appetito. No, jatketaan. No, nyt mä kerron mikä tän aiheena on. Siis, mä näytän kun mulla on tämmönen paketti. Mä oon jo tehnyt vähän. Mä oon tehnyt tämmösen söpön kissimisin. Peppureikä. No. Siis mä oon tehnyt vauvan, jonka pää on irronnut, että tää on sen sen. Mä korjaan sen tällä videolla, mutta silti. Mä en oo oikeesti tehnyt pitkään aikaan iskällä videota. Äitillä on niinku enemmän petsää, niin siellä mä teen. Mutta, mennään tähän aiheeseen. Siis, korjataan ton mun vauvan pää, ja sitten mä teen jotain. Laittakaa tykkäys, jos haluatte lisää. Koska mullahan... Aijaa. Jos haluatte lisää, että mä teen jotain niinku täällä, koska kun mä oon iskällä, mulla on vähän niinku enemmän petsää. Voisin selittää sen, kun me mennään ekanaan, kun... en osaa enää puhua. Siis, mulla on 20 ihan niitä mini-petsiä, ja siis 20 keskikokoista, ja iso on vaan 5. Tääkin on iso. Niin, siitä tulis 45. 100. Mennään sitten. Mutta, kerron nyt mitä tää on. Tää on tämmöstä glitteriä, sit täällä on tommosia, vau. On tommosia, tommosta. Ja näissä on tämmösiä. No, tää on tämmöstä. Sulkia. Sitten tässä on tämmöstä narua. Miksi mä näytän koko ajan koivia? Nää on kauheat koivet. Tossa on noita palloa, millä mä oon tehnyt. Mä en oo yhtään käyttänyt pientä palloa. En oo varmaan niinku sitä... en osaa selittää. No ja korjataan nyt sen vauvan. Nää on siis mun ihan omia liimoja. Toi... Oho, anteeksi. Toi on mun liima, tää on mun liima ja nää on mun sakset. Tyhmä liima. Ihan sama. Nyt vauva tulee tänne. Korjataan sen pääsi. Hiljaa. Muuten mä en korjaa sun päätös. Mua vähän pelottaa. Tää tulee liikaa tätä. Oh my gosh. Älkää kattoko. Tää on kauheeta. Ai kiva, no se oikeessakin elämässä liimalla korjattaa vauvan pään, on sen pää on halki. Joo ei.
pitää hetki tässä odottaa. Siinä on mun baby burn. Ja täällä on mun liima burn. Kannattaa sun käydä hakea paperia, siis mä voisin... Ei. Noniin. Niin vauva on korjattu jonkun ajaksi. Ja nyt me voidaan tehdä. Me voitais ekana tehdä. Mä oon koko ajan miettinyt yön yli jo, että voisinkohan mä tehdä tästä videon. Niin, kyllähän mä nyt tein. Mä halusin, että tästä pallosta tulisi donitsi. Mutta kun en mä varmaan sais niinku donitsia tehtyä tästä, niin me ei tehdä donitsia. Patum! Niin, mä ajattelin ekana tehdä jonkun hassun, niin kuin vähän niin kuin tommosen. Mutta sillä on vaan vähän eri mausteita. Niin kun mä vaan puhun täällä, enkä puhu täällä petsillä. Mä en jaksa puhua täällä petsillä. Noniin. Jaha, mun kännykän kuorissa on liimaa. Voinkohan mä näyttää? Vähän vaikeeta on näyttää. Näettekö te? Siinä on liimaa. Sad story. Mutta eihän se haittaa mitenkään. Mutta ekana me voitais vaikka ottaa... vaikka tämmönen... vaikka tämmönen pinkki. Sitten täällä pitäis tehdä jotain. Mä olisin vaikka tehdä niin kuin vaikkas. Jotain näistä vapurista. Yritän tehdä niin kuin kaikilla, mutta en mä varmaan pystyisi tekemään kaikilla. Täällä on tämmöisiä. Nää lasit olisi ihan kiva, mutta täällä ei ole enempää näitä laseja. Niin. Jos mä ottaisin nää, niin sit olis nää violetit. Mä olisin ottaa nää violetit. Siinä tulis niinku tän jalan. Siis jalan tehdään. Jei! Oitaan. Täältä. Noin. Itse asiassa näitä pystyy ottaa vain yhden, koska tästähän tulee jalat. Näin. Siihen tuli se jalat. Näyttää ihan kauhealta. Kyllähän tästä tulee söpö. Vai? Sitten tästä liimaa. Tässä on tää liimaa. Tuolla. Mä olen tyhmä, että mä en ota mistään muusta liimaa. Mä olen tosta mun alustasta. Mitä liimaa? Kaka. Gaga gigare. Se liima on kokonaan lähti. Kiva. Noin. Nähdään ihan pian. Tadaa! Vautsi vau. Mulla pelot. Mä toi tohon. Ottakaa nyt pieni hetki. Näytääkö tää hyvältä? Kiva. Ottakaa. Siis... Mä en tiedä saaks tätä tähän. Ottakaa. Siis... Mä sain varmaan tätä. Otan sen nyt tolle siinä. Ottakaa pieni hetki. Mä oon tässä nyt yrittänyt jonkun aikaa tätä saada tähän. Voi vitsi. Tätä ei sitten saa tähän. No. Turha yritys. Turha yritys 10. Kohta tässä on mennyt 10 minuuttia. No. Mä teen tälle jotain. Nähdään jossain vaiheessa. Älkää kertoko, miksi mä teen tälleen.
Mä halusin, että täällä olisi jotkut tämmöiset. Täällä on hyvä niinku jotkut sukset. Hei, sun jalka lähti. Voi. Ei siltä saa jalka lähteä. Eihän meidän balleriina. Balleriina sentään. Noniin, antaisin olla sinä hetken. No. Nyt mä puhun täällä. Kun mulla ei ole näitä... kun mulla ei ole enää näitä isoja silmiä, vaan näitä pieniä, niin katsotaan mitä tässä tulee. Pienet silmät, hän on myös söpöt. Katsotaan. Ei voi vitsit. Voi vitsit. Silmät putos täältä kaverilta. Nää on vielä tosi silmät täällä. Katsotaan mitä se sit näyttää. Tämä on joku hämähäkki. No, joo. Siis. Jos mä tekisin jotkut muut silmät, vaikka tämmöset silmät. Ne olis kyllä kivat silmät. No, testataan. Siis. Lakotan tästä ekana pieni palainen. Puuttua palainen, voi vitsit. Nyt on soinnut päässä. Laitas liimaa. Liima on parasta liimaa. En käytä yhtään tai toista liimaa. Ja sitten tää liimaa. Voidaan vähän kätevämpää. Nyt täällä on tää liimaa. Silmä tunnetaan tunne. Noin. Tunne silmä. Noin. Hienolta näyttää he. Tosi hienolta. Okei. Okay. Kaikki menee ihan pieleen, jee! Okei, nähdään ihan kohta. Mä en hirveesti enää voi tulla painaa, kun mulla on vähän tälleen. Siis, mulla on kestänyt jotain 100 vuotta tässä. Mutta mähän on tässä mietiskellut aika hyvin. Aika hyvin. No, siinä on nyt... Kiva. Nähdään 100 vuoden päästä. Jee, mä sain sen. Nyt tässä on tämmönen, siellä on hiukset, suu ja silmät. Jee. No niin, siihen loppu tää video. Hei.